Morjes! Tässä on Scudec. Käynnistys tapahtuu tästä napista painamalla ja päälle pitää nousta rennosti yksi jalka kerrallaan. Näin. Ohjaaminen tapahtuu painopistettä muuttamalla eteenpäin ja taaksepäin. Ja sitten ollaankin valmiita. Tää on aika herkkä. Aika niinku tavallaan tämmönen luonteva tää on, että miten tätä ohjataan. Että no kato tälleen, sitä vaan niinku nojataan eteenpäin. En mä tiedä. Niin. On tää ihmeen vehkeitä. Loistavaa. Kyllä tää niinku oppii, mut niinku alussa on semi vaikeet. No niin. Jee, mä menen taaksepäin. Tää on kiva. Shit. Semmonen. Et kyllä tää niinku aika nopeesti tän oppii. Aika samantapaista kuin skeittaaminen, et joskus nuorempana skeitannut vähän. On tää nyt vähän erilaista ehkä. Tää on aika helppoa, kun oppii käyttää. Ja sitten tosta astutaan vaan pois. Ja Scudecin päältä noustaan rennosti pois yksi jalka kerrallaan taakse astumalla, ei eteen. Ja sammutus tapahtuu tästä napista painamalla.